Tämmöinen otsikko mulle annettiin ja, ja tota, mä nyt yritän vastata tähän otsikkoon, että, että kyllä se on mahdollista. Oikeasti tämä lähtee paljon näistä ihmiskäsityksistä, että minkälaisena ihmisenä me nähdään vanha ihminen. Onko hän kokeva, luova, toivova tämmöinen vai onko hän sellainen vaan joku paketti, jota hoidetaan kaikkia ihmisiä niin kuin bulkkikamaa jonossa samalla tavalla. Tämä on paljon tämmöinen yhteiskunnallinen. Tämä on Puolasta tämä filmi yhdestä Diakonia päiviltä. Mun veli on pappia. Ja tota, mä sitä kautta sain tämän ja tämä kertoo oikeasti, miten vanhusta huutokaupattiin ja, ja, tällä tavalla, että millaisena me nähdään vanhus. Tässä oikeastaan nämä rahoitusongelmat ja haasteet liittyy paljon tähän myös, että millaisena me nähdään tällaiset ihmiset, jotka ei ole sillä tavalla enää tuottavia kuin työikäiset. Koskee sitten syrjäytyneitä ihmisiä työelämästä tai kehitysvammaisia tai muitakin. Et mikä on heidän ihmisarvonsa? Onko he tekemisen kohteita objekteja vai ajattelevia? subjektia. Onko meillä minä-sinä suhde vai minä-se suhde? Tässä on, on tota, mä kuvan näytän ensin, että me ollaan päästy, mä olen kuusi vuotta ollut Sipoossa töissä, sitä ennen olin vanhassa Stakesissa töissä, joka on nyt THL. Ja, ja tota, se, millä tavalla me ollaan päästy hyvin liikkeelle, on se, että me varmaan ensimmäistä kaksi vuotta Käytiin meillä, meillä keskustelua, että millainen se vanha ihminen on ja mitä hän toivoo, mitä hän haluaa ja, ja tota, millaisena me nähdään hänet, koska meilläkin oli kaikki kunnia tälle vanhalle hoitotyön kulttuurille, mitä Suomessakin on ollut ja melkein joka paikassa, niin kyllä se oli hirveän semmoinen makuuttava, laitostava ja ylhäältä päin ohjattiin ja päätettiin ja omaiset päättää ja raha päättää ja järjestelmä päättää ja lait päättää ja systeemit päättää ja hyvin vähän kysyttiin vanhan ihmisen omaa mielipidettä ja Tämä oli mun mielestä se hirveän keskeisiä, että tähän me uhrattiin aikaa, että me saatiin ihan ulkopuolista rahoitustakin tähän tämmöistä tykes, onko se tykes, nyt menee tekes, tämmöistä työelämän kehittämisrahaa saatiin valtiolta ihan muutaman muutama kymmentä tuhatta, että tehtiin hakemus, että millä tavalla ihmisten työntekijöiden hyvinvointia ja kaikkea tällaista voidaan parantaa, ja koska se me tiedetään, että myös täällä, täällä vanhuspalveluissa on sosiaali- ja terveysalan työntekijöistä kaikista eniten poissaoloja, työntekijöille. Että miten se työilmapiiri tulisi paremmaksi, miten se työn imu ja työn intohimo siihen työhön vahvistuisi. Koska tota, tuli, tai monet, jotka teette töitä vanhuspalveluissa, tiedätte, että monella hoitajalla on hirveän huono itse tuntokin siellä, että he ovat menneet opiskelemaan esimerkiksi kun eivät ole muualle päässeet tai keksineet. Ja ja sitten moni ajattelee, että vanhuspalvelut on se viho viimeinen paikka, että kun ei muualle pääse, niin sitten vanhuspalveluihin. Ja tämmöinen huono imanko, mikä ei ole ollenkaan totta, että siellä tehdään tosi hyvää työtä ja hyviä työntekijöitä. Että oman imankon vahvistaminen. Tämä kuva on meiltä, meillä alkoi samana vuonna, kun mä tulin, niin tota, tämä kaveri tässä, tämä voi olla jollekin tuttu teille, tämä Mika Helin kuvataiteilija. Hän on nyt ihan tekee lopputyötään kuvataideakatemiassa hän oli meillä autokuskina, siellä ajoi vanhusten ruokia. Ja ja tota, muutenkin teki talomiehen hommia ja hän tuli jotenkin tuohtuneena kerran, kun mä olin alkanut, että nyt tuli joku uusi johtaja tänne, hän tuli jotain asiaa, se liittyi ihan johonkin muihin asioihin kuin taiteeseen tai ruokaan mun siihen ja kun hän sai niinku purettua sen, niin sit hän, mä kysyin, että mitä sä muuten teet, hän opiskelee tuolla ja tuolla ja pyysi mut ekaan esiin. ja, ja tota, meiltä alkoi hirmu hyvä ystävyys hänen kanssa siitä ja, ja tota, siitä lähtien mä kysyin, että alkaisiko Mika pitää meillä tämmöisiä että olisi kiva katsoa, että olisiko meille kiinnostuneita näitä muistisairaita ihmisiä esimerkiksi taideryhmiin tulla. Ja Mika piti nyt kuusi vuotta meillä kerran viikossa, paitsi kesällä näitä taideryhmiä. Ja sekin tarkoittaa, että ei kaikki halua mennä taideryhmään. Että yksi haluaa mennä sinne tanssiin ja joku, että sekin on semmoinen, että ei kaikille kaikkea. Tämä on niin se lähtökohta, että et me ehdotettiin, että tämmöinen on meillä ja ihmiset sai valita, että voi olla, että joku oli vähän varovainenkin ja ei ollut koskaan, koskaan, tehnyt mitään tällaisia, mutta että sitten innostui siitä. Nämä oli viiden kuuden hengen ryhmiä ja paljon täällä oli maanviljelijöitä ja tällaisia, jotka oli aivan ihmeessä, että tällaisia pääsivät tekemään. Ja mikä on loistava tyyppi. Että tämä on niin kuin yksi pointti, että kun me otetaan sinne meidän soten rakenteisiin tällaisia ihmisiä, jotka tulee muualta kuin meidän ammattiryhmä niin, me, niin meillä avautuu silmät ja he kyllä tuovat meille sellaista infoa, mitä me ei nähdä siellä ollenkaan, mitä tapahtuu. Esimerkiksi Mika kertoi mulle, että Mika on muuten käynyt paljon kaikilla gerontologiapäivillä puhumassa ja hän on kirjoittanut Kuvataiteilijoiden lehteen artikkelin, minulla on siitäkin tosta linkki jossain vaiheessa, että millaisena hän näki tämän työnsä niin kuin muille kuvataiteilijoille, kun hän on tehnyt meillä vanhusten kanssa, niin Mika sanoi, että mikä on minusta merkittävä tieto ihan niin kuin muistisairauden kannaltakin, että olen kertonut tämän kaikille ihan näille professoreille geriatrian profoille, että, että, kun me mietitään, että ihmiseltä on mennyt muisti, esimerkiksi on keskivaikea tai vaikea muistisairaus, puhutaan Alzheimerin tautista dementia, mutta muistisairaus on parempi nimi, koska niitä on niin paljon, niin jollain tavalla se on aika vaarallinen diagnoosi, kun sen kertoo vaikka lähimmillekin, niin yleensä läheiset alkaa kohtelemaan sinua eri tavalla ja saati sitten työkaverit tai muut sen takia geriatrian proffat sanookin monesti, että ei kannattaisi kun ihan lähimmälle kertoa, että on muistisairauteen sairastunut, koska se on hirvittävän äkkiä tapahtuu se, että ei enää puhuta tai ei oikein oteta sua tosissaan. Niin, niin tota, nämä tässä ryhmässä esimerkiksi nämä kaksi ihmistä muun muassa niin on vaikeasti muistisairaita. Ja tota, kerran viikossa oli se ryhmä aina ja mikä oli tämmöiset omat kansiot jokaiselle ryhmäläiselle. Ja niin muistisairaat he olivat, että kun se ryhmä päättyi, se tilaisuus, ja kun he nousivat pois ja kävelivät siitä 20 metriä, ei hän muistanutkaan, että he olivat olleet missään kuvataideryhmässä. Mutta kun he tuli viikon päästä sinne ja he näkivät ne kaikki, oli ne siniset tai punaiset ne kansiot pöydällä, he alkoivat availemaan niitä, kun Mika laittoi aina siihen, niin jokainen löysi oman kansionsa, että ei tämä on minun kansio. Että niistä töiden kautta he olivat tehneet ne työt sellaisia, mitkä liittyivät heidän elämäänsä ja muistoihin. He tunsivat kukin oman kansionsa. Että eihän me tiedetä oikein, että kuinka paljon muistisairas ihminen muistaa loppujen lopuksi. Hän ei pysty ehkä tuottamaan sitä juttua tai näin. Mutta että ja sitten se tunnemuisti, me tuon Mikan kanssa on mietitty paljonkin, että mitä enemmän ihmisellä on tällaisia kivoja kontakteja päivässä. Oli se sitten, että joku kehuu sun hiuksia tai että sut puetaan kauniisti ja, ja, ja tota, on tällaisia mukavia kohtaamisia, niin, niin semmoinen joku tunnemuisti säilyy, että, että, että noin, ihminen kokee, että hän on turvassa, hän on arvostettu ja uskon, että ei myöskään sit sellaista levottomuutta ole niin paljon näissä yksiköissä. Minun täytyy ilokseni sanoa, että meillä on valtavan harmoninen olotila noissa kaikissa. Meillä on neljä tämmöistä ihan perinteistä yksikköä ja aina kun meillä on, meillä on aika paljon ulkolaisia vieraita ja, ja Suomesta ja kaikki ihmettelee, että miten teillä on niin rauhallista, että meillä ei ole niitä semmoisia huutavia tai Myöskään tuolissa nuokkuvia, tällaisia apaattisia, meillä ei unilääkkeitä käytetä, ei juuri yhtään, että joskus joku poikkeuksellisesti käyttää. Et tässä on monta asiaa tapahtunut meillä, ja tietenkin kun, kun nämä asukkaat voivat paremmin, niin se on hoitajille myös helpompi, helpompi tota, hoitaa. Mutta niin ei taide pelkästään eikä tämä kuvataideryhmä vaikuttanut, vaan se on monta asiaa mutta tämä kaikki, mitä mä kerroin, että me alettiin miettimään sitä, miten me kohdataan vanha ihminen, miten me luodaan hänelle turvallisuutta, miten me annetaan hänelle onnistumisen elämyksiä, niin ne on vaikuttanut siihen, että meillä myös hoitajat voi paremmin. Että näissä yksiköissä, eilen katsottiin poissaoloja, niin on todella vähän poissaoloja, muun muassa tässä yksiköstä, mistä mä nyt nämä kuvat näytän. Henkilökunta voi paremmin, kun he voi tehdä myös erilaisia muita juttuja. Tästä tulee, tulee tota noin, niitä paljon enemmän. Et paljon elossa olevia kuolleita kukaan ei näe eikä kuule. Tän sanoi yksi vanha ihminen mulle, että et tota, joskus täytyy ihan niinku kaataa tuoli, kun nousi seisomaan, että joku huomaa, että mä oon täällä paikalla. No, Tämä on myös muutamia kuvia taideryhmästä. Että meillä on tämmösiä, että joku sanoi, että ei ole tiloja. Okei, meilläkin oli vanhat tilat. Tämäkin oli sellainen romuvarasto, kun aina ollaan hirveitä kerään kaiken maailman tarvikkeita, jos joskus tarvittaisiin ja vanhoja laitteita, joita ei ole koskaan käytetty, niin meilläkin tämä oli täynnä kaikkea romua tämä siinä ja tota, sitten päätettiin, että tyhjennetään se ja siitä saatiin tämmöinen ryhmähuone, meillä aivan ihana ikkunallinen, ja, tota, missä oli hyvä jatkaa, mutta tämä on tämä Mikasta minusta erityisesti, että hänen kanssa me aloitettiin ja, ja tota, Mika on ollut sellainen, joka on vienyt tätä paljon ihan valtakunnallistikin ja muille kuvataiteilijoille. Ja Mika nyt tekee lopputyötään siellä, niin me nyt just eilen palkattiin meille uusi Sipo on kuvataiteilijoiden puheenjohtaja jatkamaan näitä taideryhmiä. Mä sitten myöhemmin, mistä me kaikki rahat saadaan, ei mekään ole se rikkaampi kuin muutkaan, mutta me aloitettiin, mä voin kertoa miten me aloitettiin, tämä oli rohkea veto. Ja arvatkaa paljon, kun tuli vastustusta, kun ne meni sijaisrahoista, lähihoitajien sijaisrahoista, nämä taideryhmät alkuun. Ei meillä ollut rahoitusta vielä, ei me oltu kehitetty oikein semmoista systeemiä. mutta mulla oli se peruste, että jos viisi ihmistä on, on tunnin tai kaksi tuntia tunti ja tunti kaksi ryhmää, jos ne viisi on aina pois sieltä yksiköstä, niin nehän on niin yhden hoidettavan potilaaton pois sieltä. Me voidaan maksaa aivan hyvin taiteilijalle kunnon tuntipalkka siitä, koska ne ei ole siellä. Tämäkin on tämmöinen, että jos he on jonkun muun huomassa siellä, niin tota, mutta tämä on tällainen, nämä liittyy näihin kaikkiin, mitä, mitä puhuuko se Lotta siitä, että, että tämä on oikeasti paljon tämmöinen ihan valtakunnan aluehallintoviraston ja STM kaikkien. Niin siellä puhutaan koko ajan näistä miehityksistä, että kuinka paljon lähihoitajia, sairaanhoitajia ja muita soten ammattilaisia on siellä. Ja mä sanon sen nyt tässä jo, että, että mun mielestä siellä pitäisi olla esimerkiksi meidänkin kokoisessa kunnassa yksi joku tämmöinen taideihminen, joka olisi palkattu meillä näihin neljään yksikköön. Ja se on varmaan se mun seuraava, että ennen kuin Tästä tehtävästä joskus jään pois, niin että meillä olisi se päivänä vielä yksi ihminen, joka olisi tanssitaiteilija tai joku tämmöinen, tämmöinen joka olisi. Mutta nämä, nämä on tietenkin aika sitovia nämä, ja varsinkin yksityisillä yrittäjillä kaikki nämä, mitä, kuinka monta mitäkin koulutettua pitää olla siellä, mutta näistä ei saa lisäarvoa esimerkiksi kilpailutuksissa. Tuossa on vielä yksi kuva. Ja nämä on kaikki siis vaikeasti muistisairaita, hyvin vaikeasti. Ja Mika huomasi senkin, tai mekin huomattiin, että hieno motoriikka kehittyi, eli heidän oli helpompi sitten syödä, syödä, itsenäisesti. Ja tota, todellakin niin kuin tämä kaikenlainen hyvinvointi kasvoi ja tämä tämmönen, tämmönen itse tai oma, tai mikä tämä on, tämmöinen itsetunto vahvistu. No tässä on se Mikan, tämä en saanut oikein noita siirrettyä, kun mä suoraan kopsasin tuosta lehdestä. Tuolla alhaalla on se Mikan, Mikan artikkeli tämmöisessä puolilehdessä viime vuodelta tai vuodelta 2012, niin mikä on laittanut siihen kirjoittanut? Että saattaa olla, että joku ei ole piirtänyt 50 vuoteen tai kirjoittanut 40. Jo tällaisten asioiden uudelleen aloittaminen voi tuottaa todella hienoja tunneelämyksiä. Joku ryhtyy yllättäen lausumaan runoja, loruja, laulun sanoja, sanontoja ja sanalaskuja. Mikä sanoi, että hän kirjoittaa niitä ylös, sillä monia hän ei itsekään tunne ennestään? Sieltä tällaisia asioita nousee. No, tässä on sitten toisesta jutusta. Meillä on mahdollisuus myös meidän näihin yksiköihin erilaisia näyttelyitä saada. Tässä on Sipolaisen valokuva ja Risto Vuorimiehen valokuvanäyttely kaksosista. Ja tota, me rakennettiin toi yksi seinä tämän tyylinen, että että näinkin täytyy miettiä, että miten sinne on kaiken maailman, monissa paikoissa on kaikenlaista rihkamaa, kaikki mitkä ei muualle ole joutunut, niin laittaa vannuste yleensä seinille. Tämmöistäkin mä olen joskus nähnyt jossain, mä olen, mä olen hirveän tarkka tästä estetiikasta, mun mielestä ne pitää olla kotosia, ei mitään kliinisiä, mutta jotenkin niin sieltä löytyy ehkä tämmöinen tila, toskin oli tämmöinen kävelytanko vähän, mutta se ei haittaa mitään, meillä oli kunnon valokuva, muun muassa tässäkin avaajaiset lehdistöpaikalla ja mä kannustan vaan, että enemmän tällaisia näyttelyitä näihin yksiköihin saa taiteilijat ilmasta hyvää tilaa ja, ja tota, kiertäviä näyttelyjä vaikka mitä, että me otetaan kyllä kaikki meille ja järjestetään se tila, kun joku tulee, mutta tämä on nyt on Riston näyttelystä. Sitten tämä, niin kuin mä puhuin tuosta estetiikasta, niin tämä on oikeasti myös semmoinen, että, et millaisena me nähdään se ihmisen arki siellä, että, et halutaanko me, että hänellä on kauneutta ympärillä vai, vai kelpaako meille todellakin ne kaikki jämät, mitkä muualta on heitetty, niin sitten niille vanhuksille kelpaa mukamas kaikki. mä ajattelen ihan päinvastoin, että kun tämä on näiden ihmisten viimeiset elinvuodet, kuukaudet, niin heillä oikeastaan olisi elämässä tärkeää olla vain kaikkea kivaa ja kaikkea kaunista. Kaikki tämmöinen pakollinen ne hoitoon liittyvät työt ja ne pitäisi äkkiä suorittaa aamulla alta pois tai päivällä tai illalla ja koko loppupäivä kaikkea kivaa ja kaunista, kun on viimeiset kuukaudet, vuodet. Ja tästä Anne Fried, mun yksi suosikkikirjailija, on paljon kirjoittanut, hän kuoli melkein kymmenen vuotta sitten melkein satavuotiaana Suomessa Itävallan juutalainen, niin hän kirjoitti paljon siitä, että kuinka tämmöinen estetiikka ja etiikka kulkee käsi kädessä. Sellaiset asiat, mitkä tehdään kauniisti ja ne on niin esteettisesti sellaisia hyviä, niin yleensä se liittyy myös hyvään ammattietiikkaan. Oli se sitten opettaminen tai, tai, tai sitten kohtaaminen puhutellaan kaunisti, että se on kaunis tilanne. Ja sitten kyllä mä sanoin, että semmoinen kaunis ympäristö on myös hoitohenkilökunnalle tärkeää, kun he on päivittäin siellä, että, että siellä on, on semmoinen, semmoinen, harmoninen hyvä olo. Hyvä elämä koostuu pienistä hetkistä. Ja tuosta oman työn arvostamisesta mä puhuinkin alkuun. Se on kaiken A ja o, että arvostaa omaa työtä, että on ylpeä, haluaa tehdä sen parhaan työpanoksen joka päivä. Se on niin arvokas työ, tuo hoitotyö, että mä kyllä kiitän joka päivä. Eilenkin, kun oli noiden mun esimiesten kanssa kokous, niin kyllä mä kun kuuntelin, mitä kaikkea he tekee, niin mä ajattelin, että kuka tuolla pienellä palkalla tekee. Mutta toinen ryhmä, joka tekee samalla pienellä palkalla, on taiteilijat. Ja taiteilijat, jos mitkä arvostaa omaa työtä, ja heistä meidän pitäisi ottaa oppia, että taiteilijat ei kyllä säästösuista lähde soittamaan jotain teosta, joka on vaikka tehty nyt kvartetille niin triona, että säästettäisiin niin kuin noita soittajien kustannuksia. <coughs> tai ei soiteta jotain sinfoniaa vähän nopeammin joku ilta, että saataisiin toinen mahtumaan siihen. Että se on se oman työn arvostus, että, että on niin tärkeää työtä. Ja mun mielestä toi Merette Matsarella kirjailijahan on sanonut kanssa, niin kuin hän on hoitotyöstä paljon kirjoittanut, just, että meidänkin pitäisi todella arvostaa tätä samalla tavalla ja, ja tota noin, miettiä, että se työ, minkä mä täällä teen, esimerkiksi vanhusten se vie sen ajan, kun se vie, ja se vaatii täydellisen läsnäolon. Ja mun mielestä se on niin kuin hyvin sanottu. Silloin se on myös niin kuin, esteettisesti kaunista, ja se on eettisesti oikeita. Tässä on muutamia kuvia. Tietenkin teilläkin on kaikkia näitä muusikkovierailuja, mutta tämäkin on todella sellaista yhdestä yksiköstä, mikä on ihan semmoinen vanha, perinteinen, entinen, niin kuin, mä en halua sanoa laitos, mutta semmoinen, mitä puhuttiin ennen vuodeosastosta, että todellakin huonokuntoisia asukkaita tilat on aika ankeat, niin tämäkin on yksi kokoonpano, jotka säännöllisesti käy meillä soittamassa ja he on, että ihan semmoisella, on eläkkeellä olevia miehiä, joita heillä ei enää se, se tota eläminen riipu näistä tuloista, niin, että me tarjotaan kahvia ja ruokaa ja aina jotain pientä aivan käsittämättömä ihan, että on monta vuotta tehnyt näitä jo, että yhdessä yksikössä käy pitämässä aina tansseja ja nyt oli itsenäispäivän juhlissakin, niin he ja he kertovat sitten vielä näit vähän sota, miettivät sit sotatilannetta ja puhu, puhuivat siitä näiden asukkaiden kanssa. Tämä on sitten samasta itsenäisyyspäivän juhlasta tänä vuonna. Mä just sanon, että vaikka tämäkin on vähän ankea yksikkö ja semmoinen meidän varmaan, niin me ollaan hirveän paljon panostettu pöytien kattaukseen ja, ja meillä on kunnon lasit. Ja sitten näitä rahoja niin monesta, mutta että et me, meilläkin on testamenttirahastoja meillä jonkun verran ja, ja tota, me ollaan esimerkiksi niistä käytetty siihen, että meillä on jouluna kunnon, kunnon tota, posliiniastiat ja kaikkina juhlapäivinä ja kunnon viinilasit ja tämmöiset, että katetaan pöytä parhaalla mahdollisimman tavalla ja valkoiset liinat ja ne metalliset ruokakärryt jää kyllä jonnekin syrjään, koska ne vie heti sen estet. Mutta nämä liittyy kaikki toiseen. Sen takia mä puhun näistäkin, vaikka ne liity kulttuuriin, mutta mun mielestä ne liittyy koko siihen asumisen kulttuuriin, siihen koko hoit siihen hoitotyön kulttuuriin, siihen mitä se on ihmisen hyvinvointi, kun tähän nämä liittyy yhteen. Ja kun ihmiset oppii, että nämä on, niin kuin kannattaa panostaa tällaiseen, niin se asia vie ajattelussa sitten seuraavaan. Ja todella innostuneita meidän hoitajat on, on aina kattamaan vaikka minkälaisia kattauksia. Ja meillä tänä jouluna oli, tai viime joulunakin oli jo parissa yksikössä, mikä on mun mielestä sellainen saavutus, että se, se jouluateria syötiin siinä iltapäivän pimetessä kun oli pimeää, koska mä kerran sanoin, että kuka teistä syö kotona ateri, jouluaterian kello 11, kun on ihan valosaa, ei kukaan. Se ei niin tunnu tutulta näille asukkaille, Et olisiko mahdollista meidän keittiön kanssa järjestää, että se ruoka tulisikin myöhemmin ja tota, noin se syötä silloin. Ja nyt meillä on ollut kahtena vuonna sielläkin, on kyllä muissa, niin oli omaiset kutsuttu myös syömään. Ja tota, he saivat sen jouluateria sitten lunastaa vierasintaan. meillä on todella paljon omaisia tullut nyt syömään jouluaterian asukkaiden kanssa yhdessä. Ja silloin ne metallikärryt on pois silmistä ja on kauniisti katetut pöydät. Ja nyt kesti periaatteella joku tuo viiniä, joku tuo kuohuviiniä, joku tuo niin uudeksi vuodeksi kuohuviiniä ja sitten joku tuo, työ, tuo mätiä ja joku tuo eihän ne meidänkään ne perusruuat, mitkä keittiöstä tulee, on mitään aina gurmeita, vaikka hyvää onkin, niin saadaan se ekstra. Eli ei kaikki tuosta suklaarasiaa, mikä perinteisesti vaan näin. Ja koko ajan omaiset enemmän osallistuu. Tämä on yksi juttu. Tämä toinen on tämä oman työn arvostushoitajilla. Omaiset saadaan mukaan, niin me saadaan myös enemmän ymmärrystä ja voimaa tähän kulttuurijuttujen viemiseen. No, tämä on myös samasta tilanteesta. Ja tässä on pari kuvaa, mä näytän, miten me ollaan tuettu myös kuvataidetta. Tämä on joku tuntee teistä varmaan, jos on näet, tämmöinen Nils haukeland sipoolainen kuvataiteilija, aika tunnettu valtakunnallistikin. Niin niin hänen, kun meillä yksi puutarha kaadettiin siitä pois, kun rakennettiin yksi talo, niin me melkein kaikki kiinnitettiin itsemme niihin vanhoihin omenapuihin ihan perinteisesti, että, mutta se oli pakko siirtää sieltä. Ja, mutta sitten me sitä puutarha saatiin tämmöisiin kolmena tauluna. Tämä on vähän huono kuva, kun tämä on rajattu tämä yhteen toiseen tilaisuuteen ollut, mutta tämä on yhden meidän hoitoyksikön aulasta nyt, niin me saatiin tai ostettiin tältä Nils Haukelaan, niin näitä rahojakin löytyy. Ja se on yksi juttu, kun aletaan saneeraa jotain juttuja, niin Yrittäkää siihen budjettiin saada aina jonkunlainen pieni osuus niin kuin tälle taidehankinnoille, mitä sinne yksikköön hankitaan. Et sekin on sellainen, mitä ei ajatella, että sillä on merkitystä ihmisillä. Mutta kun nämä ihmiset todella asuu täällä, niin meillä on tämä, oli ihan perinteinen tosi tylsä karmea aula, missä oli kaikkia lappuja seinillä niitä. Niin nyt se on tämmöinen kaunis, missä on nämä taulut. Ja sitten, tää oli näin. sitten me ollaan hankittu myös sipulaisen taiteilijan Kaarin Bengtsin tauluja kuvataiteilijan nyt näihin meidän vanhusyksikköihin. Nämä on ihan uusia hankintoja, kun me sanerattiin ja nämä on valtavan kauniita. Tässäkin on Kaarinin töitä. Mä oon hirveän huonoja valokuvia ottanut, kun ei mulla ole hyvä kamera, mutta mä halusin näyttää, että, me ollaan sitä, sitä myös sitä asumisympäristöä näillä Tämä vaatii tosi kovaa perustelua, mutta sen takia mä sanoin, että mä oon terveystaloustieteilijä, että mä oon myös hirveän hyvä matemaattisesti kyllä näitä perustelemaan, että mulla on ollut hirveän hyvä yhteistyö poliitikkojen kanssa. Siitä mä kyllä kiitän, että avoimuus ja, ja asioiden perustelu on tosi tärkeää ja osaa kertoa, että miten nämä vaikuttaa mihinkin ja minkälaisia. Mulla ei ole ollut ongelmia kyllä tuolla yhtään. Että, ja myös se, että henkilökunta on nyt mukana ja poliitikot ymmärtää, ja se ei tarkoita sitä, että me aina ruinataan, että meillä on niin kiire, että me halutaan sitä, vaan me kerrotaan, että me ollaan nyt tätä tehty ja me ollaan nähty, että täällä on tätä vaikutuksia ja me ollaan tuolta säästetty, niin voidaan me käyttää tämä raha tähän. Tässä on meidän musiikkiterapiasta yksi juttu. Loppuksi mun 20 yli Joo, joo. Musiikkiterapia. Meillä on tämmöinen Pia Teckenberg Jansson, pitää kaikissa meidän yksiköissä viikoittain musiikkiterapiaa ja, ja tota, nyt just saatiin rahoitus taas tälle, että me ollaan Tämä on kolmas juttu. On se, että nykypäivän vanhuspalvelujen johtajat tai missä tämmöisessä yksikössä on, niin pitää ymmärtää hakea rahoituksia näille kaikille. Kunta ei rahoita tämmöisiä välttämättä vielä. Odotan, että se päivä tulee, että se saadaan sinne budjettiin, voidaan palkata joku ihminen. Mutta me ollaan haettu hirveästi säätiötä, eri säätiöiltä ja kulttuurfonden ja vaikka mistä. Ja me ollaan saatu tosi hyvin rahoituksia kaikkien taiteen juttuihin, kun me ollaan hyvin kerrottu, mitä mitä me ollaan tehty ja minkälaisia vaikutuksia. Nyt saatiin taas myönteinen, että me pystytään jatkamaan ensi vuosi tämän Pian kanssa, että musiikkiterapia aivan valtavan hyvää palautetta tulee. Ja ihan antaa yksilömusiikkiterapia ja ryhmämusiikkiterapia. Ja nämä on kaikki, niin kuin mä sanoin, että meillä keskivaikeasti vaikeasti muistisairautta sairastavia. He nauttii siitä tosi paljon. No, tässä on taas tämä orkesteri ja näitä tietysti joka paikassa teillä, mutta tanssihan on hirveän hyvää liikuntaa. Ja tässä on yksi tuota meidän hoitaja, laitosapulainen oikeasti, joka nyt lukee lähihoitajaksi. Ja hän alkoi pitää tämmöistä ryhmälaulua vähän niin kuin tämmöistä, ihan rohkeasti. Se on yksi semmoinen iso kynnys, että uskaltaa laulaa julkisesti. Ja, ja tota, meillä on muuten laitoshuoltajat ollut yksi paras ryhmä, jotka, jotka, alkoi meillä viemään. Meillä on tämmöinen green care-ideologiakin hirveän vahva, meidän pihoja laajennettu hirveästi. Meillä on aina ollut kasvimaat ja kaikki, mutta viime vuonna oli kanoja ja nyt varmaan tulee vielä lampaita lisää ensi vuonna meille. Että, et paljon voi tehdä asioita eri tavalla, kun mä oon aina sanonut, että kun mä joskus, jos mä en kotona pärjää loppuelämään, niin mä en tuota halua, että mä jonkun päivänvarjo Että se on mun ulkoilu, että mut pistetään istuun jonnekin keinuun päivänvarjo alle. Ei se on minusta se riitä, että pitää saada vähän kasvimaata hypistellä. Nythän sanotaan myös, että vanhoille ihmisillekin, niin kuin lapsillekin, mullassa möyriminen ja, ja tota, kädet muultaan niin on parasta vastustuskyvyn kasvattamista. Että vanhukset pitäisi saada, siellä, niitähän saa korkeita tämmöisiä penkkejä, missä pystyy tota, noin yrttejä viljelemään ja vaikka mitä kukkia. Sitten tässä on meillä tämä viher, vihreä takkinen nainen, on Liidia. Hän on venäläinen lähihoitaja meillä, joka on käynyt myös entisen Leningradin Taideakatemian hän on koristemaalari, hän, hän on tota, noin oman työnsä ohella pitää myös meillä koristemaalaus- ja askarteluryhmiä. Et me palkataan mielellään meille myös sellaisia lähihoitajia tai sairaanhoitajia, jolla ehkä on toinen ammatti tämmöinen. Tai sitten me nykyään kun me rekrytoidaan, me halutaan ihmisiä, jolla on niin asennetta, että ymmärtää tämän merkityksen, mitä täällä on. Ja tämäkin on semmoinen, mikä pitää niin kuin viedä läpi, koska ei kaikki toiset hoitajat tykkää, että jollain on eri vapaus. Pitää tämmöistä ryhmää, että miksi kaikki ei ole siinä samassa kurjassa perustyössä kääntämässä siellä ja vaippoja vaihtamassa, vaan mä sanon just, että nämäkin kuusi ihmistä ovat nyt tässä aivan kauniisti, että he on pois sieltä muiden hoitajien työstä. Liidia vetää näitä. Tässä on kanssa Liidia-ryhmiä. Sitten tämmöistä pientä kauneutta, että mun mielestä kirjastot pitää, tämäkin oli meillä kirjastot jossain vaiheessa piety pois kirjanurkaukset, kun sanottiin, että eihän muistisarat enää lue mitään, ei ne lue mitään. Mutta mä sanoin, että se pitää tehdä sen näköiseksi niin kuin kirjasto, että, että se houkuttelee mennä istumaan. Ja mä olenkin sitä mieltä, että hoitajat voikin lukea niitä runoja sieltä yhtä hyvin sitten, jos ei enää kaikki meidän asukkaat pysty lukemaan itse näitä runoja. Vanhoja esineitä me on kerätty paljon ja näitä toimintamuisteluhetkiä tietenkin. Tässä on vain yhden yksikön minusta semmoinen mä halusin tuoda sen, kun he miettivät, että mikä on heidän yksikönsä toiminnan ideologia, niin tässä on joku hoitaja, joka makaa selällään nyt tässä tuolissa, ja, tai tästä vanharova näin. Että et, et on tämmöinen rento meininki, että ollaan samaa perhettä, ja musta he on kauniisti kirjoittanut, että mitkä on heidän yksikössään tärkeitä, että tunnustetaan, että tunteet ovat totta ihmiselle itselleen. Kaikilla ihmisen toiminnalla on jokin merkitys. Kun me paljon puhutaan muistisairaille ihmisillä, että heillä on käytösoireita, käytöshäiriöitä, aggressiivista käyttäytymistä, nyt puhutaan paljon englanninkielestä sanasta kuin unmet needs, eli kohtaamattomat tarpeet. Me ei tiedetä, mitä tämä ihminen tällä meidän silmissä aggressiivisella käyttäytymisellä tai levottomuudella viestittää. Se on joku asia, mitä hän ei saa sanoillaan sanottua. Se voi olla hammassärky, se voi olla paha olo, se voi olla vatsakipu, se voi olla yksinäisyys. Tietysti leivontaa on paljon ja koirat on meille tervetulleita. Meillä tässä yksikössä on osastonhoitajalla koira joka päivä töissä hänen kanssa siellä. Ja tässä on yhden yksikön, kun me, me ollaan kyllä pihaa laajennettu, mutta terassikin laajennettiin aika mahtavasti viime vuonna Sipoon työttömien kanssa. Eli pitää löytää sellaisia kumppaneita, jotka, jotka ei maksa paljon, jotka niin kuin myös hyödyttää toista. Et me maksettiin heille tämä työ, mutta tota, se oli paljon halvempi kuin joku muu Tästä voitte lukea Tessolehdestä. Tämä oli ihan uusi viime vuoden loppupuolella aika pitkä artikkeli, kun ne haastatteli mua ja mä kerroin siitä meidän ulkoilusta. Ja se on mun mielestä ihmisen perusoikeus ja laitettava ensimmäisenä kuntoon. Mun käsityksen mukaan ulkoilusta ei ole pahemmin haittaa vanhalle ihmiselle. Tässä vielä näkyy näitä meidän rakennuksia, nämä on nyt saneerattu ulkoakin päin, että ei meilläkään sen rikkaampaa, vähän kurjan näköisiä ollut, mutta nyt nämä on kauniita ulkoakin sisältä, ne oli jo ensi alkuun kauniita. Paljon retkiä ja Ateneumissa käydään ihan säännöllisesti, tiedättekö, että ateneuminkin pääsee tämmöisenä ryhmänä, niin kutsuttuna terapiaryhmänä, ihan ilmaisiksi ja meillä on jo ja vaikka mitä. Kirjastossa tässä on, mä näen, että siellä on yksi hoitaja ja yksi laitosapulainen ja tässä ollaan tutustumassa johonkin vanhaan maalaistaloon ja tässäkin ollaan jossain retkellä. Ja tietysti näitä perinteisiä mä laitan nämä. Tässä on meidän puutarhasta se, se tota, ja siellä on se kanakoppikin näkyy takana. Ja tämmöisiä meillä on paljon näitä kasvimaita. Ja me ollaan myös pihaa se eka vuosi, kun mä tulin sinne, kun me ollaan tätä toista pihaa, tämä on iso tämäkin, mutta se toinen on vielä puolet isompi. Niin, niin tämä oli tämmöinen alkuun, että se oli vähän harvahko pensasaita, niin nyt me laitettiin sen pensasaidan sisään semmoinen vihreä verkko, mikä ei näytä niin kuin vankilamaista, mutta se teki sen, että meillä on aina ovet auki sinne, että ihmiset voi mennä itse sinne, niin meillä ei ole näitä levottomia, jotka on niin kuin ovessa ihmettelee, että miksi mä en pääse täältä ovesta ulos, että nämä on lukossa, niin pääsevät itsenäisesti ilman hoitajaa ulos. Siellä oli kanatkin. Ja. Sitten tässä on yksi lähihoitaja kaivaa maata ja arvo herra maanviljelijä antaa ohjeita, miten se kasvimaa tehdään. Tämä vaikuttaa siihen. apensaita on täällä ja No niin, ei maksa välttämättä mitään, pitää tässä tilanteessa olla niin kuin johtajalla ymmärrystä ja osaamista, hakea rahoituksia, avustuksia, jotain jätettävä pois, että hoitajalle ei aikaa tähän. Nämä on näitä, mitä minä kerroin, näitä hyvinvointivaikutuksia. Meillä on hyvin voivia nämä ihmiset, tätä sanoo kaikki asiantuntijat, kun tulee, että meillä ei ole todella nuokkuvia ihmisiä eikä ole aliravittuja. Kaikki vaikuttaa kaikkia. Henkilökunta, nyt voin sanoa jo, en, en vielä ottanut nyt tuloksia mutta et un, noin sairaspoissaolot vähentynyt. Tästä me katsotaan näitä, mutta nyt me viimeinen tämmöinen, mitä me ollaan nyt me ollaan kanssa tehty ja kansallisoperan kaikkien kanssa, eihän näitä pystyisi kertomaan kaikkia, mutta musiikkiopistossa minulla on henkilökohtainen Felix von Willebrand on ehkä tuttu teille, musiikkiopiston rehtori Porvossa ja me on omia lapset, kun on käynyt siellä, niin ollaan tutustuttu ja hän arvostaa hirveästi tätä työtä, niin me ollaan nyt järjestetty tällaiset kahvikonsertit ympäri vuoden, meille ihan näille kaikista sairaimille, jotka ei ikinä pääse edes viereiseen kirkkoon eikä viereiseen tilaan, jotka on juuri niitä siis todella sairaita, niin meidän yhdessä palvelutalossa siellä ihan vieressä. Meillä oli eka konsertti nyt viikko pari sitten ja niin kuin näette ihan tunnettuja nimiä siellä, Hannu Lehtonen on tullut, on ihan tunnettu ole, mutta hän on tango prinssi ja nämä muut on Lohjan kaupungin orkesterisoittajia muun mm. muassa. Anselika Klaas, Mario Melnik, kaksi oopperan sopraanoa tulevat meille nyt. Ja me ollaan rahoitus tähän yhdessä järjestetty ja meillä oli 70 asukasta siellä viime kerran. Se on ilmanen heille ja ilmanen omaisille tai hoitajille. Ja me nimenomaan markkinointiin näin, että saadaan omaiset vielä liikkeelle kanssa. Ja kun nämä viikonloput on niin kuoleita näissä yksiköissä, kun yleensä siellä on niin hiljasta, ei mitään tapahdu, niin nämä kahvikonsertit on nyt näitä kolme-neljä kert kolme, kertaa, kevässä ja syksyssä. Että ja tämä oli niin suosittu tämä ensimmäinen jo, että aivan valtavan hyvää palautetta. Ja tästä tulee tämmöinen jatku. Mä ajattelin, että se on aina, jos on kerran vuodessa joku juttu tai kerran kevässä, niin se on aina hoitajille iso rumba, että miten tämä järjestetään ja pelko, että mitenköhän se menee. Mutta kun sitten kun siitä tulee jatkuva, niin on jo rutiini, että nämä laitetaan päälle nyt ja nämä viedään ensin. Ja myös asukkaat muistaa, jonnekin tunne että ai, tämä oli tämä kahvikonsertti. Kesti 45 minuuttia tämä konsertti. Sen jälkeen oli kakku, kahvit, valkoiset liinat ja posliinit joka ikinen muistisairas jakso istua 45 minuuttia. Ei minkä enemmän kuuluu täällä ääntä, hälinää, kirkossa tai konsertissa. Siis niin, että tämä oli varmaan se suurin pelko, kun ihmiset että jaksaako ihmiset istua siellä. Taputti ja siellä oli yksi rouvakin, joka täyttää nyt 16 päivä tätä kuuta 100 vuotta. Mä sain tietää sen, niin mä pyysin tämän Hannu Lehtoselle, että jos hän laulaisi ihan hänelle niin kuin henkilökohtaisesti tämä laulu. Ja hän onnitteli ja laulaa. Tämä oli aivan liikuttunut tämä 100-vuotias rouva siellä, kun hänelle laulettiin. Että täällä on hyvinvointia. Sitten saisi kaksi minuuttia mennä vielä. Joo. Hy kansalaisopiston kanssa, kansalaisopistokin on perinteisesti tehnyt niitä palveluita aina meille terveille käveleville, mutta nyt meille tuli myös hyvä uusi rehtori sinne ja he miettivät, että miten he voi tuoda palveluita näihin meidän yksiköihin, koska on hekin niin kuntalaisia maksanut veron, niin meillä lähtee kansalaisopiston erilaisia kursseja. Hän kysyi meidän vanhuksilta, mitä te haluaisitte, niin tulee näihin yksiköihin. Muskariryhmä aloittaa syksyllä meidän yhdessä muistiyksikössä, eli vanhemmat tuovat lapsensa muskariin ja se muskari siirtyykin meidän vanhusyksikköön, että vanhukset voi kuunnella illalla. Kaikki on mahdollista. Mä kysyin alussa, että miten on mahdollista. Kaikki on mahdollista. Joo, ja tässä on, laittakaa niihin teidän asumisyksikköihin tällaisia mattotamppaustelineitä ja pyykkinaroja. Ne tuo kotosan tunteen. Tämä rouva on ollut hirveän kova siivoamaan aina. Ja nyt hän on iki onnellinen, kun hän saa siivota siellä. Tai, joo, hän muuten nyt kans menehtyi mutta, tai kuoli, mutta näin. Niin tällaisia asioita mä täältä toin esille. Kiitoksia.